Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Mun nimi on Tessa ja mä kerron teille muutaman asian viulusta. Tämä on viulu ja tässä on jousi. Viulussa on 4 kieltä ja ne ovat E, A, D ja G. Tämä tässä on olkatuki. Sen voi ottaa myös pois ja kun se viulu on viulukotelossa, niin sitä ei säilytetä siinä. Viulua virittää näistä viritystapeista tai näistä. Tämä on siis jousi, niin tässä on nämä jouhet. Niin ne on tehty hevosen häntäjouhista. Tämän pystyy tälleen löysentämään ja kun tämä on viulukotelossa, niin se on just tälleen löysänä. Niin tää viulu, niin kun sillä soitetaan, niin se on täällä kolalla tälleen. Että tästä viulusta kuuluu erilainen ääni, niin näitä sormia painellaan tänne. Hyvää joulua ja joulun odotusta! Tuomaksen musanurkkaa.